elementti sinne käiskintään. Kyllä menee velliä maahan. Pilee. Kyllä sekin hiukan varmaan. Ainakin maahan tulee. Se synttäri. Kyllä se varmaan. Joo. Niin. Se on varmaan lahja. Niin, no ja vähän voi muilta. Niin. No, ei ole yksistään Matilta. Se on Magnolta joukko, se hallinto on tämä räjähdys. Eikä se ole sille yhtään vasten. Ei! Se on hyvä, että nää aloittaa. Ai. Niin kuin valto on tänne viisi. Veroäyrillä pystyy enempää proksolla. Ei tämä voinut tässä olla. Tulla. Totta. Niin. Siellä se on. Alakortes vastaan iso autolla. Siellä se on iso. Ja tämä Myllyniemi. Niin. Thank you.
oikein jytky. Thank you.
Vai meni. Okei, sarja tuli. Valtoihin. Oli siinä. Joku fiksu otti videolle. Wow.